nyt se filmaa, sä voit vähän niinku liikuttaa tuossa. Ai niin tää on video? Video, joo. Mä meistuisin. Ahaa, Anna olla päällä. no olkapa videossa sitten. Niin, huomenta. Kiitos. Kiitos. Paina sit samasta okeista, niin se menee pois. Kuinka kauan? Vielä vähän aikaa. Aha. No niin, kyllä se jo riittää. Kiitos. No niin. Damn. Onks nää mitään? Onks nää vanhuksille vai? Miten tää on? Aha. Okei. Hello! Hello! Mua ei täällä paljon näe, mutta mä ei takään. Heitäs vähän löylyä. Mennä se toiselle puolelle, saat piilosta sit siinä. Tän voimainen tissi on edustama, mutta tää on vähän isompi. Aha.
menen tähän lumpeenkukkaan. Otan musta kuvaa lumpeenkukan kanssa. Täällä neito. Mikä tää nyt ois? Näetkö tän kukan? Ei kun tää on ulpukka, eikö se oo? Jos se on keltainen, niin se on ulpukka. Aha. Ja täällä on kai sitten lumpeenkukka. Tää on kauhean matala. Älä vaan ota pois sitä. Joo. Täällä on lumpeenkukka, eikö tää ole tää valkoinen? Joo, on. Okei. Noniin. Häh? Tervasaunaa. Joo. Joo. Tervasauna. Joo. No niin. And it's raining. Kestääkö se oikein? Se jo pyörii. Terve. Tuolla on peippo. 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 Tänne kuvaan. Hei, pääse kuvaan. Hei Peippo. Ai, ihana nuorta. Voi. Ei se mitään. Peippo. Ei oo peippo. Peippo. Se ottaa sinne. Se on Kaunis, se on ulos. No niin, henkutaan yhdessä. Oikein mitään. Hello. Hello. Oliko se sun oikein? Rainy Finland. Oikein. Rainy days. It's beautiful Listen to here. the falling rain, listen to it fall. And the very drop of rain in our Eikö se kauniit värit? Siis kertokaa. Onko tää nyt koko aika? Meneekö tää koko aika? Menee. Aina niin sekavasti. Missä se lintu on? Hello lintu. Oota vähän, tuu ihan varovasti. Tuu ihan varovasti. Nyt se lähtee. Se lentisi tonne räystäällessä niin syömään sinne. Aha, se lähti eteenpäin jo. Ei, meni jo. Meni. Niin selkeä tästä näin. Mutta ei saa niin ristissä, ei saa niinku koukkuun vetää, vaan täytyy niinku suoraksi. Mutta tää on liian. Tää täytyy niin. Se ei riitä. Kyllä se jo riittää. Saan pidettyä jalat samalla. Ai, kun sä teet hienosti. Joo, riittää jo.